No niin, kiipeä. Mua pelottaa. Kyllä vähän liukoo. Ja mä en kiipeä. Okei. Mut sä voit kiipetä jos sä haluat. Haluatko? Joo. Okei, me voin kuvata. Ota tää sitten, kun sä haluat. Mä voin kuvata sitä. Eli tuossa on niinku tällainen hyvä kiipeilypuu. Oh, hyvä Milena, mutta oo varovainen nyt, että et tippu sieltä. Ai satana. Se on niinku tossa noin. Sitten... Oota. Noniin. Se on niinku... Oh, tipuksä sieltä? Et sä nyt oikeesti Älä nyt tipu sieltä. Kato kuinka korkealla se on. Niin muuten. Se on kohta siinä. Se on niinku just siinä niin. Oh shit. Hyppää sitten alas. Tää video loppuu kohta sitten. Hyvä Milena, tässä. Kuva mua.